mä oon tänään todella jännittynyt, iloinen siitä, mitä mä oon postista. Nyt mä hain tänään postista CND GT Voyager 15 jalkaisen 10-luokkaisen matkaavavan, eli 6-osainen vapa, joka menee lyhyeseen ja pieneen kuljetusputkeen, helppo kuljettaa rinkassa, helppo kuljettaa lentokoneessa. Ja toinen syy, miksi mä oon tästä iloinen, miksi mä oon tämän vapaa odottanut, on se, että mä oon kuullut tästä paljon hyvää. Otetaan tämä pois putkesta ja lähdetään Vantaankoskelle Rikun kanssa katselemaan, mitä tämä vapaa toimii. Meillä on useita siimoja, mitä me käytetään tämän vapaan kanssa. Pääsiimat tulee olemaan Nextcast FF70 luokka 10-11 ja sitten Gaelforce EEMT luokka 90, vaikka tärkeinen ampumapää. Thank you.
Nyt ollaan heitetty pari päivää tällä CND GT Voyager 15 jalkaisella 10-luokan moniosaisella matkavavalla, perhovavalla ja täytyy sanoa, että onpa hyvä vapa. Siis todella helppo heittää, hyvä tuntuma siimaa koko aika, kevyt heittonen, kevyt käsissä ja tuntuu, että heittää melkein mitä vaan. Eli nyt mä oon heittänyt tällä vavalla SF40, lyhyt ampumapäätä, luokas 10-11, EEMT vaihtokärkistä ampumapäätä luokassa 89, EEMT vaihtokärkistä ampumapäätä luokassa 90, sitten Nextcast VA70 Spaceima luokassa 89 ja Nextcast FF70 Spaceima luokassa 10-11. Eli erilaisia siimoja 89-10-11 ja ehkä ne parhaiten istuvat tai parhaimmat tuntuvat siimat löytyy luokista 90 ja 10-11, mutta tuntuu, että tämä heittää melkein mitä vaan. Eli lyhyestä siimasta pitkään siimaan. Ja tosiaan tuntuma on erittäin hyvä siihen heittää kevyt heittoon ja kevyt heittää miellyttävä, mukava. Taipuma on semmoinen, että toimii taatusti hyvin monenlaisten kalojen kanssa, eli pienistä isompiin ja antaa aika hyvät kyydit siimolle. Eli siimat saa kyllä tällä lentämään pitkällä ja hyvällä siimanopeudella. Ehkä jos etsisin ihan kovimpiin tuuliin, niin sitten valitsisin toisenlaisen vavan, vähän tykimmän tai stydimmän, mutta muuten niin tällä kyllä pärjää ihan kaikkialla. Eli loistava valinta.